Moi kaikille, täällä Reino Holopainen, personal trainer, ja tässä videossa katsotaan kulmasoudun tekniikka. Tällainen hyvin tyypillinen yläselän harjoitus tarkoittaa sitä, että ollaan kulmassa, kulmaa voi vähän muutella, mutta ollaan kulmassa, lähdetään täältä vetämään. Ja tässä on, tämä on pääasiassa yläselkäliike, mutta alaselälle hän tässä tulee staattista rasitusta myös, kun ollaan näin. Niin tuota, aika semmoinen kokonaisvaltainen. Ja eli otetaan täältä ensin paino ylös, sitten mennään pikkusen kulmaan. Ja tuota, sitten lähdetään vetämään sille, että pidetään kyynärpäät lähellä vartaloa, vedetään hartioita taakse ja painoa tuota vatsaa kohti. Täältä näin. Eli tämmöinen tosiaan liike pitäisi tapahtua. Jos katsotaan näin pystyssä, niin hartiat saa pikkusen olla edessä, vedetään hartioita taakse, kunnolla supistetaan lapoja yhteen ja kyynärpäät tulee tuossa aika lähellä vartaloa. Ja tuota kulmaa voi tosiaan muutella, ja tämä voi tehdä niinkin, että aloitetaan suoraan täältä maasta. Voi tehdä näinkin. Tämä on ihan kiva, semmoinen räjähtävä. Voi tehdä sille räjähtävästi. Eli semmoinen, jos halutaan lihaskasvua, kehorakennusversio voisi olla semmoinen, että tässä pumppaillaan niin kuin jatkuvalla jännityksellä, ei ole niin isot painot käytössä. Mutta sitten räjähtävä versio voisi olla hyvä ottaa urheilulajia varten, missä tarvii räjähtävyyttä, vähän isommat painot käytössä ja sitten tästä räjähtävästi. Ihan hyvä urheilua ajattelee. Tässä aluksi haetaan tosiaan, että on selkä suora. Että se ei saa pyöreänä olla, vaan suora selkä. Ja tuolta noin. Sitten on ihan kiva supersarja tehdä vaikka sille, että aloitat ensin tässä hallitusti. Niin monta kuin tulee tässä. Sitten lasket maahan ja teet maasta vielä muutaman toista. Niin siellä, sillä saa kyllä kunnolla hapoille selkälihakset. Mutta siinä on se yksinkertaisuudessa se liike. Se mitä tässä nyt helposti saattaa mennä pieleen on se, että on vähän tuota liian isot painot. Ja tuota, sitten lähtee koko kroppa heilumaan mukana. Eli voi käydä tällä tavalla, että on niin kuin, että otetaan vähän jalkoja näin ja sitten kroppa nousee aika pystynkin tässä, niin silleen voi käydä, jos on liian isot painot, niin sitten se menee kaikkelle muuallekin kuin yläselkään. Mutta totta kai siinä saa olla sitä ronskiuttakin. Voi tarkoituksella tehdä, niin kuin näkee esimerkiksi voimanostajatkin tekee aika ronskilla tekniikalla monesti näitä, että liikkuu vähän koko kroppa siinä mukana. Ei se sinänsä ole väärin, mutta kannattaa aloittaa siitä, että opettelet hallitusti, tiedät, miten ne aktivoituu ne selkälihakset. Sama kaikissa muissakin harjoituksissa, että ensin se hallittu tekniikka ja sitten ryskäminen, jos haluaa, että sinä et hajota itseäsi. Ei kannata aloittaa sitä sillä ryskämistekniikalla. Mutta, eli tässä on siis käytössä tämä leveä selkälihas. Vähän trapeetsius, eli epäkäs keskemmällä selkää, vähän alaselän lihakset, vähän hauikset ja kyynärvarret vähän myös. Niin semmoinen liike on tämä. Kiitoksia videon katsomisesta.